tässä aletaan fani puhelimen korjaus porokkista ja joo, elikkä tästä puhelimesta on toi SIM-kortin paikka hajalla ja hyödynnetään tästä kaikki muut osat ja laitetaan tämä piirikortti tästä toisesta S3, josta on näyttö hajonnut, niin siitä tämä piirikortti tähän, niin saadaan ehjä S3 puhelin. Kyllä. Tuossa on vielä yksi ruumi. Niin on. Ja aika pieniä ruuveja kyllä. Siinä on nyt toi piirikortti. Joo, nyt Viljami tosiaan kasaa tän puhelimen ja sitten toi pitää katsoa, että toi ei jää tonne alle toi antennin johto. Ja sitten tuolla on toi yksi liitin, niin joka on vielä tuolla. Otetaan niin. Se tuolla meisselin kärjellä vaikka. Pidä sä sitä, niin mä pidän toista. Noin. Sitten nämä. Noin. Noin ja. Sitten se näytön liitin ainakin seuraava. Joo, sekin. Se antennijohto. Niin, tulee tää. Jos sä et saa sitä, niin mä voin laittaa sen, se on aika hankala. Mitä tää johto edes tekee? Se on antennijohto. Nämä on. Menikö? Tais mennä. Joo, sitten se Tuosta näytön johtokin. Joo. Tuleehan tarkkaa kuvaa. Noin. Tänään. Tän on. Joo.
ruuvit vaan kiinni tähän vai? Joo. Tähän tulee toi musta ruuvi siihen, siihen kohtaan. Kun siinä on magneetti, niin kannattaa laittaa se just noin. Jep. Tämä seuraavana paikallensa ja se johto kiinni. Se tulee sinne yläreunaan. Joo. Toiseen päähän. Tänne. Joo. Sen aset muoviklipsut, niin se napsahtaa siihen paikallensa ja sitten se niin no, johto kiinni. Tämä. Tähän. Joo. Tämä vähän. Vähän arvelin. Noin. Tää tuleeks näihin päihin tän noin vaaleet. Noin. Nyt se on siinä paikallansa. Sitten tämä siihen päälle. Painelessa siihen ekaan ja sitten ruuvit. Tulee itselle vähän mikäs nostalliset fiilikset, kun aikoinansa, aikoinansa kun mä puhelimia rupesin korjaamaan noita S3, siellä tuli paljon korjattua. Mulla on ollut myös S3, monen, mulla on ollut 2 vai 3 näitä. Okei. Okay. Nämä. Joo, siitä sitten ruuveja. Ruuveja paikalleen. Joo, ja tää on 250 spesiaali. Mä julkaisen tämän videon sitten, kun mä oon saanut editoitua hyvin. Ja sitten, kun on 250 tilaa ja täynnä, niin mä julkaisen tämän videon. Ja mä laitan kanavan snappikäyttäjälle viesti. Tiedän myös. Miikallakin ollut ennen S3. Joo, niitä oli yhteen aikaan tosi paljon ihmisille. Mm. Hyvä. Hyvä. Puhelin ja kaikki. Noi oli vielä helppoja korjata noihin uusiin niin no. Puhelimiin verrattuna. Kyllä mä näytän vaihdonkin tämmöntä ja se osa on, no jotenkin kai. Mä vaihdon yhteen aikaan itse S4 aktiveen näytön. Onnistuko hyvin? Kai. Se on kohtalainen. Enkö mä ottanut sen S4 aktiivin sulle? Sä teet siitä jotain niistä loppupaloista.
Tai jos Mauri ikään muista. En mä muista, että sä olisit sitä antanut, mutta... Tuohon... Nyt tämä osuus nopeutta tai ei tähän me koko sitten tota, tai... kokeillaan käynnistää. Joo. No niin. Joo, äänekin näyttäisi toimivan ja... Jep. Onks tässä joku suojakuori päällä vai? Siinä on vissiin jonkunlainen suojakalvo, joo. Se on ihan hyvä. Tän nyt odotellessa voimme... Siinä se nyt on. Kyllä. Nyt mä kameran sun takaisin. Joo, katoa. No. Joo. Tota. Nyt se toimii. Saatiin. No. Saatiin puhelin toimien, no, tilaa kanava ja no, laita ilmoitus päälle, niin et missä yhtään mitään. Se on Billy Boy Flug tältä erää. Se oli. Se on moro.